itse asiassa ohjelmaa semmoista, että kukaan muu tällä planeetalla ei ole vielä nähnyt. Mitäs Next Car Game, mitä hittoa? Mikä tää on? Tää on Bumpearin seuraava autopeli. On hirveä yllätys, että tehdään autopeli. Tästä kohtaa kutsutaan sitä meidän seuraavaksi autopeliksi, koska me ei haluta vielä nimetä sitä. Hieno tappo oli sieltä yleisöstä.